Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tällä kertaa olemme Flipper House hotellissa. Beach Road soi 7. Urpo on täällä jo yhden yön ollut ja yhden yön vaan onkin. Tämä on semmonen juttu, että eräs Urpon kanavan katselija halusi lahjoittaa Urpolle hotelliyön ja päätyi sitten tähän Flipper House -hotelliin. Tuolla on WC, jossa on amme. Ja Urpo tuli tänne sitten yöksi ja nyt lähtee Urpo aamiaiselle. Tuosta otetaan avain pois tuollaisesta lokerosta, niin se sitten katkaisee sähkön tuolta. Ja nyt mennään sitten käytävää pitkin hissiin. Ollaan 5. kerroksessa, jossa näkyy siivouskärryt olevan nurkan takana ja varmaan siivoja siinä yrittää hissiä. Ja ollaan menossa aamiaiselle. Siitä painetaan hissin nappulaa. Siellä on meillä sitten toi siivoja siivoamassa. Sanoi huomenta aivan kielellä. Nyt ollaan hississä. Mennään alaspäin. Täällä on pizzaa ja kolaa saa 200 pahtia. Eli 5,40. Vähän kalliimpaa on seafood. Ja jäätelöäkin on tarjouksessa. Nyt tultiin ensimmäiseen kerrokseen. Ja täällä meillä on sitten 7.11. on sitten aamiainen. Ja aamiaiseen kuuluu kahvia, mehua, cornflakesia, paahtoleipää ja vettä. Hedelmiä ja jälkiruokaa on siinä. Riisinkeittimessä on riisiä. Ja paistettuja papuja. Kalaa soijakastikkeessa. Meren elävää. Nuudeleita ja kanaa. Punaista karria. Sitten on kanaa ja riisiä. Ja kierretäänpä täältä vielä toiselle puolelle. Siinä on munakokkelia, kananmunia, grillattuja tomaatteja, spagetti carbonaraa aamiaisiksi. Sitten on pekonia ja makkaraa, nakkeja, kanaa ja possua ja kinkkua, kanasta tehty chicken ham. Ja täällä on sitten vielä hedelmäsalaattia ja erilaisia vihanneksia ja sitten on salaatin kastikkeita. Ja täältä saa sitten niin erilaisia kananmunia kokilta pyytää. Ja semmonen on Flipper Lodgen aamupalapöytä ja nyt Urpo ottaa tuolta lautasen ja rupee syömään. Eli tämmönen pikkuvideo tällä kertaa. Kiitos lahjoittajalle. Kyllä Urpo vastaa ottaa näitä lahjoituksia, mutta vielä parempi on jos tilaat kanavan. Ei muuta kuin heippa.